Rahkasammalten koekasvatusalueella Kontiolahden Kyyrönsuolla kehitetään rahkasammalten viljelytekniikkaa entisellä turvetuotantoalueella Itä-Suomen yliopiston Kasvua sammalesta Pohjois-Karjala-hankkeessa. Rahkasammalten kasvatus on kosteikkoviljelyä, joka vaatii onnistuakseen vesitalouden suunnittelua ja hallintaa. Kyyrönsuon koekasvatusalue sijaitsee Kontiolahden kunnan perustamalla kosteikkoalueella. Kasvatusalueen perustaminen alkoi suunnittelulla ja kaivinkonetyönä tehdyllä ojien ja vallien rakentamisella. Alueet on porrastettu siten, että vesi valuu alueelta toiselle ja vedenpinta pysyy tasaisena läpi kasvukauden. Tavoitteena on tasaisen kostea turvepinta ja mahdollisimman pieni vedenpinnan vaihtelu. Kylvömateriaali on kerätty luonnonsuolta käsin. Käytetyssä keruutekniikassa vähintään puolet sammalesta jätetään paikalleen. Esimerkiksi 10 litraa kalvakkarahkasammalta saadaan näin 0,6 neliömetrin alueelta. Keruun jälkeistä uusiutumista seurataan. Kyyrönsuon koekasvatusalueelle kylvetyt rahkasammalet ovat pääasiassa kalvakkarahkasammalta ja rämerahkasammalta, mutta käytännössä muitakin lajeja tulee aina mukana. Molemmat lajit ovat yleisiä ja ekologisesti laaja-alaisia. Lisäksi kosteampia alueita varten on kerätty vajorahkasammalta ja haprarahkasammalta. Kylvömateriaalin laajamittaisempi hankinta voi olla haastavaa. Keräämiseen tarvitaan aina maanomistajan lupa, ja se ei saa vahingoittaa keruualuetta. Parhaimmillaan myös keruu voi olla ennallistamista. Esimerkiksi osa Kyyrönsuon kylvömateriaalista on lettosoilta ennallistamistoimena poistettua rahkasammalta. Kyyrönsuolle sammalet on kylvetty käsin. 10 litraa sammalta riittää noin 5 neliömetrin alueen kylvämiseen. Sammalille tavoitellaan optimaalista kasvua, ja siksi osalle kasvatusalueen lohkoista on lisätty lannoittamatonta biohiiltä, joka on kasvihuoneoloissa lisännyt rahkasammalten kasvua. Kylvöksen päälle on myös levitetty olkikate, joka tasaa lämpötila- ja kosteusvaihteluita ja siten lisää sammalten kasvua. Turvepinnalle heitetyt rahkasammalversot tarvitsevat tasaista kosteutta kasvaakseen, sillä rahkasammalilla ei ole juuria. Versot haarautuvat muodostaen uusia latvuksia. Kun kattava latvusto on syntynyt, niin sammalpeite voi kasvaa korkeutta. Kyyrönsuolla tämä tapahtui jo ensimmäisen kasvukauden aikana parhailla koealoilla. Viljelyn mukana kasvatusalueelle tulee myös muuta suo- ja kosteikkolajistoa. Rahkasammalversojen seassa leviää suokasvien siemeniä ja kasvinosia. Hyönteisistä esimerkiksi sudenkorennot löytävät kosteikosta uusia elinympäristöjä.